Jes, no niin, aamun tuloksista tieto Evry ensin. Aika lailla odotetunlainen neljännes heillä liikevaihto osui odotuksiin, 3% organinen kasvu, joka on hyvä suoritus tuossa markkinassa. Itse odotettiin vähän lievempää liikevaihdon kasvua. Liiketoiminta-alueet yhtä lukuun ottamatta kaikki kasvu organisesti 3-7% yhdessä liiketoiminta-alueessa sitten yhden asiakkaan insourcing-päätös rokotti tuota liikevaihtoa. Siinä mielessä ylärivi menee hyvin eteenpäin. Liiketulos 78 miljoonaa euroa, vähän markkinoituksia parempi ja myös meidän ennusteita parempi. Ja jos ajatellaan nyt sitten näitä proforma-lukuja viime vuodelta, niin tulos kasvoi lievästi, mutta eihän nämä kustannussynnykät vielä tässä vaiheessa nyt tuossa tuloksessa merkittävästi näe. Mutta joka tapauksessa mun mielestä tieto on lähtenyt hyvin liikkeelle tässä synergioiden polulla. Tämä synergiatavoite nousee, tai siis koko tavoite, mitä tässä tietoevry-integraatiossa on, se säilyy ennallaan, mutta se mitä tänä vuonna tullaan saavuttamaan tai tämän vuoden lopussa, minkälaisessa vauhdissa yhtiö on, niin se tavoite nousee selvästi, se tuo tukea tuohon tämän vuoden tulosuraan, jota totta kai tämä COVID-19-pandemia nyt sitten rokottaa. No me ei tiedä sen vaikutuksia vielä, mutta nyt tieto arvioi, että liikevaihtoon tulee varmaan alas semmoinen 2-5%. Jos me otetaan se 5%, se synkempi skenaario siellä, niin me päädytään noin 2,8 miljardiin euroon liikevaihtoon, mikä vastaa aika lailla markkinoidotuksiin tällä hetkellä. Et itse uskon, että tieto pystyy sopeuttamaan kustannuksia myös niin kuin tilapäisellä kulusopeutuksella varsinkin voimakkaasti, ja on optimisti, että tämäkin vuosi tulee sujumaan suhteellisen hyvin heille. Mutta totta kai sijoittajan pitää miettiä sitä tulevaisuutta vuotta 2021-2022, kun me saadaan nämä kaikki synergiat sisään tästä tietoevry-integraatiosta. Ja jos me tänä vuonna ollaan siellä 300 miljoonaa euron liiketuloksen paikkeilla, niin paremmassa markkinassa ja kaikki synergiat sisällä olleena, niin EBIT asettuu sinne 400 miljoonaa euron tuntumaan. Mun mielestä ehdottomasti tiedossa kannattaa ja pitää olla mukana.